No niin, terve. Vetistä huomenta. Kello on nyt jotain 5:30, kun se on aamulla. Vettä tuli tuossa aamuyöllä pari tuntia. Ja nyt taitaa ruveta poutautumaan. Opettaja lähtee nyt ainakin viemään taimikuorma. 1000 tainta suunnilleen. Vähän vajaa mennään tuossa hyvin yhdessä kuormassa. Että tänään ainakin viedään vielä sitä samaa reittiä pitkin, kun sen eilen huomattiin, että siitä pääsöökin sinne pitemmälle keskelle sitä aukkoon. Viedään nyt tää kuorma ainakin tuosta kahdalta ja sitten jatkossa lähdetäänkö kiertämään sieltä toista kautta. Se nyt on epäselvä vielä se reitti. Pääseekö sieltä? Pitäisi päästä kuulemaan. Kahataan nyt, miten tuo etenee. Joo, tänään tullaan kosteuskartoittaja ja mittaaja ja arvioija. Antaa tuomio sitten, mitä tehdään. Kerro siitä vaikka myöhemmin sitten lisää illasuussa. Ihan omalla videolla ja kahdataan, mikä se tilanne on tällä hetkellä. Ja joo, silloin, mitä se oli, 5.4. laitettiin sitä varhaisperunaa kasvamaan. Joo, 5.4. se oli. Eli ne on 2,5 kuukautta kasvanut. Silloin oli metrin verran lunta vielä. Ja hirveen lumipyry. Nyt voisi kahtoa, saadaanko juhannuspöytä. Uudet potuut. Itsellä on vähän epäilen tuota hommaa, mutta kahataan miten sen kanssa käypi. Nostetaan potuut. Niin ja kiitoksia paljon sitä spesiaalivideo-ehdotuksista. Niitä tuli hyvinkin reilusti ja swap laittaa edelleenkin. Siellä on ihan varten otettaviakin vaihtoehtoja, mutta nyt saattaa olla semmoinen tilanne, että en kerkeä ennen juhannusta sitä tekemään. Kohan nyt kahautaan. Sitten juhannuksen jälkeen, jos ei se nyt kerkeä ihan siihen 3000 tilaajamäärään, niin sitten tullaan heti, kun juhannuskiireet on ohi mennyt noihin taimihommissa ja juhannusvieraatkin tullaan sitten ja yli huomenna ja kaupungissakin varmaan pitäisi käydä ja aika paljon kaikkea touhuun. Mutta valitaan sieltä semmonen sopiva sitten ja mukavalta kuulostava aihe ja tehdään siitä. Mukavasti tehdään vähän semmonen erilainen video, että ei ole ihan tavallisia touhuja. Kahataan nyt missä vaiheessa juhannuksen jälkeen viimeistään ne pitää tehdä. Joo, silloin laitettiin se varhaisperuna, metri oli lunta. Niin nyt voitais kahtoa. On muuttunut, metri on edelleenkin, mutta on varsia metrin verran. Näitä on ainakin metri nyt näitä varsia. Eli siinä on kahdessa ämpärissä niitä. Oliko se nyt 4 perunaa, mitä laitoin sinne? Vai 6? No. Vai 8? Nyt nostetaan ja kahataan. Onko siellä mitään? Olisi se mukava, kun saisi juhannuspöytä. Omat uudet potuut. Ne katkon nuo varret tästä mukaan. Ainakin varsia, jos ei muuta. Onko siellä sitten mitään muuta kuin varsia? Jännitys tiivistyy. Tyhjältä näyttää. Tyhjältä näyttää.
siemenperunaa ainakin. Ei. Siinä on peruna. Onko tuo peruna? Onko? Meillä on ainakin yksi peruna. Sielläkin on siemenperuna. Siinäkö meidän perunat on tästä ensimmäistä ämpäristä? Nyt näyttää kulkea siltä, että ensimmäistä ämpäristä ei suotu kuin yksi peruna. Kyllä se asia on sille. Se on vähän epäilyskiintiä. Katsotaan toinen. Kävikö sille, että kasvatettiin vaan varsin? Ei tallissa. Kovi on pienen näköisiä. Ui, täällä on vähän, onko täällä vähän isompi? Siemenperuna. Näinhän melkein pitäisi tuo suurennuslasi olla näin peruna. Alkaa itselläänkin tuo lähinäkö vähän olemaan semmonen. Siemenperuna. Eli neljä oleneita siemenperuna. Kyllä tää aika, sanotaanko, niukonlaiseksi taitaa jää tää meidän perunassa. Aika niukonlaiseksi, tää on hyttä. Ei sitä vaikka kui ehtisi. Kyllä se on. On semmonen asian laita nyt, että ei siellä, siellä enempää oo. Ei oo, ei. No ei se mitään. On meillä uudet juhannusperunat. Suurennuslasi ja pinsetit, niin ei tässä ole mitään hätää. Siinä on kaikki viisi kappaletta. No, saatiin uudet juhannuspotut omat. On se tietysti vähän voi jää köyhänlaiseksi tää pottumäärä, mutta on meillä kuitenkin omat perunat. Tää varova ettei hävitä näitä. Siellä ne on. Näettekö? Viisi kappaletta. No, voipihan se olla, että ehkä otetaan tuolta kaupasta uusia perunoita juhannukseksi. Tää on vähän niukanlainen on kyllä.
No, onpahan se kokkeltu. En tiedä mikä siinä nyt oli, mutta varsia tuli, mutta ei perunut tätä enempää kuin nämä 5. 4 laitettiin ja 5 saatiin. Vähän pienempiä on kyllä nämä uudet potut. Joo, me lähdetään taimia ajamaan. Oottelen sitä kosteusmittaa ja ne kahdellaan sitten myöhemmin niitä vesivahinkokorjausremontin tilannetta, mikä on tuomio. Ei kun hyvää tiistaipäivän jatkoa. Palataan asiaan, ei kun morjesta.